No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video aiemmin on, että eikä uusi vuosi uudessa talossa. Joo, mä mietän mun uutta vuotta eikä kertaa uudessa talossa. Joo, mä olen miettänyt monta uutta vuotta tuolla vanhalla käppällä. Mut mä olen nyt joku 3 kuukautta sitten muuttanut. Ja nyt on eka uusi vuosi. Uudessa käppässä. Joo. Näin on. Joo. Ai jännä juttu, että mä mietin ensimmäistä uutta vuotta uudessa kämpässä. Näin on. Aika jännä juttu tämä, että mä luulin, että mä mietän myös mun viimeisen uuden vuoden tuolla vanhalla kämpällä, mutta sitten tulikin ilmoitus, että kämppä olisi löytynyt ja se olisi mun saattu. Ehkä saatamilla minulle ja sitten käyn niitä kattoo ja sitten mä sainkin tämän kämpän ja joo. Ja nyt mä olen viihtynyt jotain 3-4 kuukautta ehkä. Näin on. Ja se on sitten moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.